Tervetuloa Häämessu TV:n ohjelman pariin. Mä olen Elli ja mulla on täällä vieraana Tomas Narsakka, Kultasepät Narsakalta, jotka on tunnettu muun muassa festivekoruista. Tervetuloa Tomas. Kiitos Elli, tosi kiva olla täällä vieraana. Ihana, että oot täällä. Me Tomaksen kanssa jutellaan tänään sormuksista ja erityisesti siitä, että mitkä on yleisimmät kysymykset, jotka sormuksen ja vihkisormuksen valintaan vaikuttaa. Mitä sä Tomas luulet, että minkä takia tämä aiheuttaa niin paljon kysymyksiä, kun ollaan valitsemassa sormuksia? No, jos ajatellaan vihkisormuksen ja kihlosormuksen merkitystä, se on tosi iso. Ja sen takia sitä harkitaan tarkkaan, millainen se on. Ja sitä kannetaan mukana loppuelämä, toivon mukaan. Niin kyllä. Sen takia se on hyvin tärkeää, että siihen käytetään paljon aikaa ja sillä on iso merkitys. Joo, ja siihenhän syntyy myös vähän sellainen tunneside samalla, kun sitä hommaa tehdään. Kyllä, kyllä. Usein näkee sen, että kun joku löytää sen omansa, niin vaikka siihen ympärille tarjotaan mitä tahansa, niin se on vain se yksi ainoa oikea. No se on just näin. Hei, mennään näihin kysymyksiin. Aloitetaan ihan ensimmäisenä siitä mahdollisesti tärkeimmästä, mutta ainakin semmoinen, mikä näkyy aika isosti, eli materiaalista, sormuksen materiaaleista. Niin minkälaisia kaikkia eri materiaaleja on, että ei ole vaan kultaa? No joo, se on totta, että materiaalia on paljon nykyään tarjolla ja on tullut paljon uusia materiaaleja, titaania, terästä ja totta kai valkokultaa, palladiumia ja näin. Mutta kyllä se kulta, peruskulta on edelleen se kaikista suosituin materiaali vihki- ja kihlasormuksissa. Että kultahan on ollut kautta historian semmoinen arvokkuuden ja merkityksellisyyden symboli. Sitä on käytetty kuninkaiden kruunuissa ja jopa maiden valuutat on sidottu siihen kultaan. Eli se on aina arvostettu. Urheilukilpailussa tavoitellaan kultaa. Totta, halutaan, kyllä. Että sillä on merkityksensä. Ja joskus omaa rakastakin sanotaan no, kullaksi. No kyllä, kyllä. Eli kulta on niin kuin ylivoimaisesti ykkönen. Totta kai kullassakin on sitten monia mahdollisuuksia, eli siitä on erilaisia seoksia olemassa, muun muassa eri värien muodossa. Ja sitten kullassakin on erilaisia pitoisuuksia tarjolla, että on 18 karaatin kultaa, 14 karaatin kultaa, 9 karaatin kultaa. No sitten seuraavana kysymyksenä, niin totta kai kivet ja timantin valinta. Siinähän on sitten jo aivan ihan oma maailmansa, että tästähän voisi puhua aika pitkäänkin, no, mutta kyllä, kyllä joo. Että monesti se timantti on siinä sormuksessa keskiössä. Että timantti on ollut jo vuosikymmenten ajan tämmöinen ikuisen rakkauden symboli. Jos ajatellaan timantteja, niin ne on ollut olemassa täällä maan päällä huomattavasti kauemmin kuin me ihmiset. Ne on syntynyt aikojen alussa. Ja ne on myöskin täällä sen jälkeen, kun meistä aika jättää. Eli timantit on ikuisia. Sen takia se sopii täydellisesti vihkisormukseen. Ja monesti se sormuksen muoto rakennetaan sitten näiden kauniiden timanttien ympärille, että jos valitaan esimerkiksi pisaran mallinen timantti, niin se muotoilee sitten. No minkälaisia nyt sitten nostit just esille tuon pisaran mallisen timantin, niin eikö sitä sanota hiontatavaksi, kun timantti kyllä. Tai kivi on joku tietyn muotoinen, kyllä. Niin minkä tyyppisiä, mitkä on ehkä semmoiset klassisimmat ja mikä on tällä hetkellä trendissä? No kyllä se klassinen timantti on tämmöinen briljantti hiottu, eli se pyöreä, mikä on kaikissa piirretyissä sarjakuvissa se iso ja suuri. Se on ehdottomasti suosituin edelleen, että eri koossa. Mutta kyllä nyt puhutaan tämmöisten fancy-hionnoista, eli hieman normaalisti poikkeava. Eli just tämä pisaramalli on kovassa nosteessa ollut nyt. Sitten on ovaalimallisen hionnan timantteja. Neliömalli, puhutaan princess-hionnoista. Ja cushion, eli hieman pyöristetty neliö, eli vaihtoehtoja löytyy useita, mutta kyllä mä sanon, että kyllä se briljantti edelleen on se, mitä ehkä eniten halutaan kuitenkin. Klassikko, mutta saa yhdistettyä monella kyllä, eri. Kyllä, ja eri toki timanteistakin voidaan tehdä erilaisia muotoja, se, että jos käytetään pienempää timanttia, niitä voidaan istuttaa, asetella sormukseen jonkin tiettyyn muotoon, jolloin saadaan jotain kaunista kuvia toistettua sitten. Ja timanttihan on paljon muutakin kuin vaan kun vaan se hiontatapa ja sitä, mitä se näyttää, niin miten sä valitset oikeanlaisen kiven ja mitä siinä pitää silloin sitten tietää, kun on ostamassa no kyllä se kiveä? Usein se timantti on siinä sormuksessa se arvokkain
asia, varsinkin kun puhutaan vähän isommista kivistä, niin se merkitsee siinä hintalapussa aina jotakin. No, jos ajatellaan timantin ulkonäköä, sehän on se mykistävä kaunius, mikä siinä meitä kiehtoo ja se vangitsee niin kuin käyttäjänä ja sitä ihastelijänä. Se timantin tuli on semmoinen, että sitä ei ole missään muussa jalokivessä niin kauniina kuin se on timantissa. Timantissa puhutaan tämmöisestä neljästä C:stä, four C's. Okei. Eli siinä on timantin väri. Eli color. Color, joo. Ja sitten on tämä karat, eli tämä yksikkö, painoyksikkö. Sitten on cut, eli kuinka se on hiottu. Ja sitten on clarity, eli puhtaus. Nämä tulee englannin kielestä nämä neljä sanaa. Ja. Jos mietitään tätä väriä ensin. Eli timantinhan pitäisi olla kaunis ja hohtava, jolloin siinä ei saisi olla mitään ruskean tai kellertävän sävyjä. Silloin puhutaan niin kuin H-värin timantista. Kansainvälisessä luokittelussa käytetään kirjainyhdisteitä, niin alkaa D:stä. D on kaikista värittömin ja se putoaa siitä sitten alaspäin. Nyt kun ollaan sitten päätetty se, että minkälainen kivi halutaan ja mikä materiaalia, halutaanko paljon niitä kiviä, niin miten tämä tilausprosessi yleensä, voiko vaan kävellä liikkeeseen ja napata sieltä jonkun mieluisan sormuksen mukaansa rahaa vastaan tietenkin? No, harvemmin se enää nykyään onnistuu, koska siihen liittyy monia asioita. Ensinnäkin se, että jokaisella on se yksilöllinen oma kokonsa ja siinä saattaa sitten tulla myöskin näissä materiaalivalinnoissa se, että haluaako nyt sitä 18, 14 platinaa. Kyllä. Ja harvoin liikkeessä on kaikkia valmiina. Siellä on mallikappaleet, joiden perusteella sitten sormus tilataan. Ja meidän mielestä sormus on niin henkilökohtainen asia, että me halutaan aina valmistaa se jokaiselle valitun perusteen mukaan, että se tehdään, että sitä ei kukaan muu koskaan käyttänyt, kosketellut, että se tulee niin kuin uunituore. Se tulee sepältä suoraan. Sepältä suoraan. Niin kuin... Ja seppä signeeraa sitten aitoustodistuksen siitä, että tässä on minun tekemä sormus teille. Joo. No mitä sitten nettitilauksissa? Tämähän on yleistynyt ilmeisesti jonkin verran, että tilataan myös niin kuin, ilman, että tullaan näihin niin kuin, liikkeisiin. No nettitilaukset on lisääntynyt kyllä kovasti myöskin, että netissä toimitusaika yleensä, kun se tulee suoraan sitten pajalle se tilaus nopeasti, niin toimitusaika saattaa olla alle viikon. Et myymälössä asioidessa on ehkä hyvä varata se viikko, kaksi aikaa siihen. Ja muutenkin se, että vihkisormuksen tilaamista ei kannata aina jättää ihan sinne viimeiselle viikolle, koska häihin valmistautuminen käy huomattavasti lepposammin, kun se sormus on siellä valmiina, on oikeassa koossa kaiverrettuna kaikkineen päivineen. No kuinka pitkää tällaista aikaa te sitten yleensä suosittelette, että kuinka pitkään niin kuin etukäteen vaikka just vihkisormus kannattaa? No kyllä varmaan semmoinen... minimiaika mun mielestä olisi se 3 viikkoa. Jos ajatellaan, että nyt tilataan sormus, tulee se sitten netistä tai liikkeestä, se onkin väärää kokoa, vahingossa tullut mittavirhe tai jotain muuta vastaavaa, niin keretään sitten. Ja voihan se olla niinkin, että mallisormus, eikö siinä vähän vaikuta se sormuksen vaikka leveys tai joku, että miten se, vaikka koko olisi justiin oikein, niin sitten se saattaa istua vähän eri tavalla. No kyllä sekin totta kai vaikuttaa sormuksen leveys siihen sormuksen istuvuuteen sitten. Ja monesti myöskin se, että ihmisen sormi, sehän elää päivän myötä. Että jos on iltapäivästä käynyt vaikka tilaamassa sen sormuksen ja sitten huomaakin, että olikin vähän sormet turvuksissa. Ja nyt kun puhuttiin tästä tilausajasta, niin jos ajattelee, että okei, että on tulossa vihkitilaisuus ja tilataan hyvissä ajoin ja näin, niin miten sitten kustomoinnit ja tällaiset, koska totta kai sitten halutaan, jos halutaan siihen jotain persoonallista tai vaikka kaiverruksia. Joo, no kaiverrukset onnistuu suht nopeasti mallistosormuksiin, mutta toki hyvä sillekin on varata oma hetkensä ja aikansa ja se kannattaa yleensä sitten, kun se sormusmalli on päätetty, niin tehdä se kaiverustilaus heti. No sitten jos mietitään tilaustyönä kustomoitavia sormuksia, siinä saattaa sitten suunnitteluun mennä vähän enemmän aikaa kuin jo valmiiksi suunniteltuun malliin, jolloin siinä sitten 1-2 viikkoa lisää aikaa siihen. Että kyllä mä sanoisin, että kuukautta ennen, ainakin meillä, kannattaa viimeistään tulla, että mieluummin sitten jopa aikaisemminkin, niin varmasti kaikki menee hyvin. No mites nyt sitten nämä mallistosormukset, niin kuinka kustomoitavissa
nämä on ja minkälaisia tämmöisiä persoonallisia muokkauksia niihin pystyy tekemään? No kyllä niihin pystyy tekemään ja tehdäänkin paljon se, että kuten aikaisemmin sanoin, se sormus on niin henkilökohtainen ja tärkeä, niin jokainen ehkä haluaa jättää siihen sen oman kädenjälkensä sitten kantajansa. Ja se onnistuukin meidän sormuksiin tosi helposti, koska me tehdään sen sormus vasta sen jälkeen, kun asiakas on päättänyt, että hei, mä haluan tämän sormuksen näillä spekseillä. Ja esimerkiksi aika yleisesti on se, että halosormuksissa sivukiviin lisätään yksi tai otetaan pois yksi, tai rungon leveyttä muutetaan, että on 3 mm runkoleveys, jos se halutaankin hieman kapeammaksi 2,5 mm. Tämmöiset pienet muutokset on hyvin yleisiä ja helposti tehtävissä. Eli periaatteessa ei tarvitse kuin kysyä, niin aika kyllä, pitkälle onnistuu. Kyllä, rohkeasti kysyy. Ja kyllä se on näin, että asiantunteva myyjä kyllä osaa opastaa siinä, että mitä näille voi tehdä. Ja aina voi sitten olla yhteydessä meihin Seppiinkin suoraan sitten asiasta. Joo. Ja kaiverrukset, niin pystyykö kaivertamaan niin kuin lähes mitä vaan, vai onko se aina vain nimikirjaimet? No kyllä kaiverrettaa voi mitä vaan, ja on kaiverrettukin mitä ihmeellisimpiä asioita, että jopa pitkiä runonpätkiä. Toki se vaatii sitten vähän suunnittelua siinä tilausvaiheessa, että jos on joku tosi erikoinen kaiverus, pitkä kaiverus, niin huomioidaan se, että ei tehdä esimerkiksi jotain valoaukkoja ja leimojen asettelussa. Joo. Mutta kaiveruksen noin yleensä, niin sen pitäisi olla tosi henkilökohtainen. Ja mun mielestä ei ole mitään oikeaa tai väärää kaiverusta, vaan se on käyttäjänsä näköinen. Joo. Eli siellä voidaan käyttää niitä lempinimiä. No niinpä. Ja onhan se kiva tietää, että on joku sellainen vähän niin kuin tärkeä viesti omassa sormuksessa. Kyllä. Ja se on nimenomaan heidän käyttäjien, kantajiensa näköinen se viesti, mikä siellä sitten, ja hyvin henkilökohtainen. Me vähän tuossa jo sivuuttiinkin tätä koko asiaa ja sitä, että mitkä asiat siihen voi vaikuttaa, mutta kun lähdetään testailemaan sitä sormusta, oli se sitten kihla- tai vihkisormus, niin mitä tässä niin kuin koossa tulisi ottaa huomioon? No koossa tulisi ottaa huomioon tietysti se, että se sormi saattaa hieman muuttua päivän aikana. Et jos on vaikka päivän ollut jalkeilla, ollut jonkun raskas liikuntasuoritus takanapäin, niin sormet saattaa olla turvoksissa. Ja silloin se saattaa olla puolinumero äkkiä väärä se koko. Ja sitten se, että jos on leveä sormus kysymyksessä ja mitataan hyvin kapealla sormusmitalla, niin saattaa tulla väärä tulos, että siitä on myöskin hyvä huomioida. Mutta kyllä asiantuntevassa liikkeessä osataan opastaa tässä asiassa. Ja totta kai, jos on itsellä joku sopiva sormus, mitä on käyttänyt jo aikaisemmin, niin siitähän me saadaan niin kuin kaikista parhaiten. Se me tiedetään jo, että nyt tämä on sopiva. No olisiko sen sormuksen hyvä sit olla, varsinkin jos se sormuksen koko vaihtelee vähän niin kuin vuorokauden, ja ehkä kesälläkin voi sormet olla välillä vähän enemmän turvoksissa kuin vaikka kuuma, niin kannattaisiko sen sormuksen olla sitten pikkasen niin kuin vähän nafti vai semmoinen vähän löysempi, että kumpaan suuntaan se kannattaa? Miten se kannattaa sitten löytää se just se oikea koko? No kyllä se sormuksen koko tulisi olla aika napakka se, että jos ajatellaan, että siinä on arvokkaita timantteja. Ja se, niin, ettei se, että se kun kättä ravistelee, että ei saa tulla semmoinen olotila, että nyt tämä karkaa kädestä, että mun pitää pitää käsi nyrkissä koko aika. Vaan että sen pitää olla semmoinen, että se nyt tulee mukavasti pois, mutta ei lähde näin ravistamalla. Että se on aika hyvä nyrkkisääntö siihen. Ja nyt sitten, kun se koko on selvillä ja oletetaan, että tämmöinen onnistunut yllätyskosinta on niin kuin suoritettu jo, niin miten tämä niin kuin sormusten yhteensovittaminen, että mitä siinä kannattaisi ehkä ottaa huomioon, niin miten löytää semmoinen itselle sopiva kaunis kokonaisuus sitten kahdesta eri sormuksesta, että on sitten kihla ja vihki, jotka on näyttävä pari? No se on tietysti se ihanin asia, kun se tulee se yllätyskosinta. Mm. Ja totta kai siinäkin tilanteessa sormuksen valitsija voi vähän miettiä jo, että millainen se kokonaisuus sitten tulevaisuudessa on. Että useimmiten meidän kulttuurissa on se, että siinä on kihla- ja vihkisormus, eli siihen tulee joskus rinnalle toinen. Tätä on hyvä suunnitella jo etukäteen, varsinkin jos sitä sormusta sitten yhdessä valitaan. Niin olen huomannut, että sitä kyllä mietitään aika tarkkaankin se, että nyt ensin valitaan tämä kihlasormus ja sitten siihen sopiva vihkisormus myöhemmin. Ja se on ehkä jopa kääntymässä toisinpäin. Et perinteisestihän Suomessa on ollut se, että se kihlasormus saattaa olla vähän vaatimattomampi ja sitten vihkisormus on niinku se
the main sormus. Niin toihan on aikaisemmin ollut vähän sellainen Amerikan malli niin sanotusti, että kihla on semmoinen näyttävä ja sitten on se wedding band, että se on vähän simppelimpi, mutta täälläkin ollaan tosiaan, niin kuin nykyään parit tekee tosi oman näköisiä ratkaisuja, että osa haluaa just näyttävän kihlan ja osa haluaa näyttävän vihkin, tai miksei molemmatkin. Joo, kyllä. Se on niin kuin statement sitten, että hei, me ollaan nyt kihloissa ja siitä, mikä on aina ihana asia ja sitä halutaan sitten näyttää koko maailmalle, niin kuin pitääkin. Ja sormuksissahan on totta kai myös semmoinen tosi tärkeä juttu, eli se huolto. Että se ei ole pelkästään se, että nyt se on siinä ja sitten se on siinä sormessa aina ja ikuisesti, vaan sitä pitää myös muistaa huoltaa. Kyllä, se on totta. Jos ajatellaan mitä tahansa, mitä me käytetään, meillä on joku lempivaate. Mm. Jos me aina pidetään sitä päällä ja koskaan pestä, niin aika nuhruseksi se menisi. Tai auto ei koskaan pestä. Niin ihan samalla lailla sormus, että varsinkin ajatellaan, siinä on kalliit materiaalit, arvokas timantti. Niin siitä halutaan pitää hyvää huolta, että tämmöinen sopiva huoltoväli riippuu oikeastaan ihan käyttäjästä, että jos sulla on joka päivä aamusta iltaan sen käytössä ja oot hyvin aktiivinen ihminen, niin 1-2 vuoden välein kannattaa käyttää se sepälle. Sille sormukselle tehdään, totta kai ensin tehdään isompi pesu sille, eli ultrapesussa pestään se tappaa sieltä kaikki pöpöt ja muut, ja sitten sen jälkeen seppä tarkistaa sen, että kaikki kivet on hyvin kiinni ja kiinnitykset on hyvin. Sen jälkeen sille tehdään mekaaninen kiilotus, eli kaikki pinnassa olevat naarmut hiotaan pois. Sitten sinne tehdään vielä ihan semmoinen hieno kiilotus, jolloin se pinta on ihan uutta vastaavassa kunnossa. Ja se on jotenkin jännä nähdä, että se on aina niin kuin shokkireaktio, että apua, että miten mun sormus on. Tältä se näyttikin, että se on täysin uusi sormus sen jälkeen, kun se on huolettu. Silmä tottuu siihen, kun siihen tulee sitten kaikkea, totta kai kun pesee käsiä ja kaikkea jatkuvasti. Kyllä. No tästä päästäänkin siihen, että mitä muuta vielä on. Me ollaan tosi hyvin käyty läpi kaikkia asioita, että justiin, että miten sitä huoletaan, miten valitaan materiaalit ja näin, mutta mitä muuta kannattaa vielä ottaa huomioon siinä, kun valitsee itselle sormusta? Tai? No se olisi tosi tärkeää, että se sormus on semmoinen kantajansa näköinen. Että se, että jos yrittää muovautua jonkun Pinteresti- tai Instagramin maailman mukaan, että ei välttämättä jokaiselle sovi kaikki sormukset jo ehkä ammatin tai työn puolesta. Että se, että jos on vaikka joku korkea kruunuistutus ja on mahdollisesti alalla, jossa on, hoidetaan lapsia tai jotain muuta vastaavaa, että se ei ole välttämättä kaikista käytännöllisen. Niin, vai, että vai, se osuu koko ajan johonkin. Että silloin pitää miettiä myöskin sitä arjen käyttöä, etenkin jos haluaa pitää, ja suurin osa haluaa pitää sitä vihkisormusta aina esillä, että miettii siltä lähtökohdalta. Ja totta kai, kun se sormus on, se on kallis yleensä, ja se on elinikäinen sijoitus, niin se, että ostaa ja hankkii sormuksen semmoiselta toimijalta, joka tietää, että edustaa myöskin näitä samoja arvoja, että on valmistanut sormuksia pitkään ja myöskin seisoo sitten sen tuotteen takana ja on sen sormuksen käytön takana koko sun elämäsi, että siellä tulee niin, niitä. Pystyy luottamaan siihen, että jos täällä jotakin tapahtuu, niin kyllä joku siitä sitten huolta pitää. Kyllä, että tulee koonmuutoksia tai muuta elämän myötä siinä sitten. Ja se, että se sormus on osa sinua ja se on teidän liittonne symboli, niin sillä on iso merkitys näissä asioissa. Hei, kiitos Tomas. Tästä tuli tosi paljon sormuksista uutta tietoa ja etenkin just tuosta sormusten huollosta, että mulla oli itsellä just häät, niin nyt on hyvä pitää tuoreessa muistissa, että miten siitä sormuksesta pitää huolta. Kiitos Elli. Tämä oli tosi mukava keskustelu ja näitä on hyvä kerrata näitä asioita. Ja vielä muistuttaa kaikkia katsojia siitä vihkisormuksen tärkeydestä, että se on se, mikä teillä jää niin kuin muistoksi tästä koko hääpäivästä ja se on se teidän rakkauden symboli, että kääntykää rohkeasti Festive-tiimin puoleen ja meillä on mahtavia ammattilaisia läpi Suomen jälleenmyyntiverkostossa. He on kyllä mielellään avuksi vihkisormuksen valintakysymyksissä. Yes. Ja hei, kiitos kun olit Häämessu TV:n parissa. Muistakaa selailla paljon kaikkia ihania messutuotteita ja sormuksia. Sieltä löytyy varmasti kaikille sellaisia omia mieluisia tuotteita. Häämessut netissä jatkuu vielä 9.11. saakka, joten tosi ihania messuja.